Biotalouden jäsentäminen on tutkijoillekin vaikea. Siihen on olemassa esimerkiksi tietynlainen värikoodausjärjestelmä, jossa sinisellä biotaloudella kuvataan sellaista toimintaa, joka keskittyy meriin ja vesiväyliin, kalan kasvatus, levän kasvatus, yleensäkin ruokaan liittyvät asiat. Vihreä biotalous on taas sitten leimallisesti metsäbiotaloutta, puunjalostusta ja sen sellaista toimintaa. Meille Suomessa kaikkein tutuin biotalouden muoto. Keltainen biotalous on tyypillisesti maatalouteen liittyvää peltobiomassojen viljan jalostusta ja kasvattamista sekä niiden sivujakeiden edelleen jalostamista. Puhutaan usein myös jostain ruskeasta biotaloudesta, joka sitten voisi olla tällaista jätteiden, kaiken sellaisen biologista kuormaa sisältävän jätteen jalostamista ja uudelleen käyttämistä. Ja sitten taas toisessa päässä valkoinen biotalous on sitten farmasiatuotteiden, lääkeaineiden, sen sellaisten kehittämistä uusiutuvista luonnonvaroista. Ekosysteemipalvelut on luonnon tarjoamia hyötyjä, toimintoja, mahdollisuuksia ihmisille. Ekosysteemipalvelut voidaan luokitella tietenkin monella tavalla, mutta mä itse näen tämmöisen kolmijaon mielekkääksi. On tuotantopalveluja, jotka on helppo mieltää. On kulttuuripalveluja ja kolmantena kategoriana ylläpito- ja säätelypalveluja, jotka on paljolti mahdollistajia näille muille ekosysteemipalveluille. Tuotantopalveluja usein ne on aineellisia hyödykkeitä, hyötyjä metsästä. Puu, marjat, sienet, riista, bioenergia, raaka-aineet. Kulttuuripalvelut on metsän tarjoamia mahdollisuuksia ja metsän tarjoamia vaikkapa maisemia, virkistyskäyttömahdollisuuksia, metsien käyttöä taiteen, tieteen, koulutuksen tarkoituksiin. Ylläpito- ja säätelypalvelut tosiaan ne on näiden muiden ekosysteemipalvelujen taustalla. Mahdollistaa niitä, on elämän edellytyksiä. Hiilen sidonta, luonnon monimuotoisuus, pölytys, melun torjunta. Ne on tukipalveluja muiden ekosysteemipalvelujen, tuotantojen, tuotteiden, kulttuuripalvelujen, virkistyksen mahdollistajia ja niiden taustalla. Mun mielestä olennaista on ymmärtää se, että metsissä ja luonnossa ylipäätään samalla alueella on päällekkäin samanaikaisesti erilaisia ekosysteemipalveluja. Se on yhteistuotantoa, mutta kuitenkin niin, että nämä ekosysteemipalvelut voi olla toisensa kilpailijoitakin. Ja päätöksenteossa pitää monesti valita, mitä ekosysteemipalvelua erityisesti halutaan. Aina kun ihminen toimii luonnossa, aina sillä on jotain vaikutuksia. Teki ihminen siellä mitä tahansa. Pitää tunnistaa ja tiedostaa, mitä ne toimenpiteet vaikuttaa näihin ekosysteemipalveluihin, tuotantoon, säätelytukipalveluihin, kulttuuripalveluihin ja tehdä tietoisia valintoja, painotuksia ja turvata se, että kaikkien ekosysteemipalvelujen mahdollisuudet hamaan tulevaisuuteen jatkuu.